Moi! Moni on kysellyt, että mikä ihme toi uusi 52 viikon jäsenyys oikein on. No eipä siinä, minäpä kerron. Lähdetään kuitenkin liikkeelle siitä, että kenelle toi 52 viikon jäsenyys sopii. Se sopii sinulle, jos et oikein kunnolla hahmota sitä syömäsi ruoan energiapitoisuutta, etkä niitä makroravinteita, niiden suhteita, etkä myöskään halua alkaa laskemaan niitä. Mutta silti haluat syödä terveellisesti ja monipuolisesti sellaista ruokaa, mikä tukee painon hallintaa. Se sopii sinulle, jos haluat vaihtelevia reseptejä, missä tosiaan kaikki ravintoarvot on laskettu sinulle valmiiksi. Tämä ei tietenkään sovi sellaiselle, joka haluaa syödä joka päivä täysin samaa ruokaa. Tämä sopii sinulle, jos välillä tuntuu, että syöminen lähtee niin sanotusti käsistä. Ja sitten se alkaa näkymään siinä painossa ja tuntumaan olossa. Tämä sopii sinulle, jos haluat yksinkertaisesti helpon ja maistuvan tavan pudottaa painoa ja sitten hallita sitä. No mitä sitten 52 viikon jäsenyys sisältää? Ja mitä se on? Jäsenenä saat käyttöösi laajan reseptipankin, missä on kattavasti reseptejä ihan joka makuun. Sieltä löytyy makuja maailmalta, kotiruokareseptejä sekä kaikkea siltä väliltä. Lisäksi siinä on näppärä hakutoiminto. Eli sieltä sen hakutoiminnon avulla löydät sitten omaan tilanteeseesi ja tarpeeseesi ja makuusikin sopivimmat reseptit, ja tosiaan niitä voit huoletta käyttää, kun kaikki ravintoarvot on laskettu valmiiksi. Saat myös käyttöösi viikon mittaisia ateriasuunnitelmia, missä on kaikki ateriat jokaiselle päivälle merkitty valmiiksi. Ateriasuunnitelmat sisältää myös ostoslistat, eli niiden avulla on helppo navigoida kaupasta kaikki tarvittava. Ateriasuunnitelmien avulla pystyt vähentämään merkittävästi suunnittelutyöhön käytettävää aikaa. Ateriosta löytyy kahdenlaisia reseptejä, eli siellä on sellaisia reseptejä, missä mennään, mistä pääosin energiaa otetaan rasvasta, ja sitten löytyy sellaisia reseptejä, missä otetaan enemmän energiaa hiilihydraateista. Proteiineja ja suojaravinteita tuleekin sitten tasaisesti. Eli löytyy jokaiseen tilanteeseen ja makuun aivan takuulla sitten sopivia aterioita. Lisäksi saat myös astetta terveellisempien herkkujen reseptejä niihin hetkiin, kun kaipaat sinne päivään jotain pientä ekstraa. 52 viikon jäsenenä on tukea myös tarjolla. Minä ravintovalmentajana vastailen mieltä askarruttaviin kysymyksiin sekä reseptien laatija pystyy auttamaan, jos tulee jonkunlaisia haasteita siinä reseptien soveltamisessa tai ruoanlaitossa. Lisäksi tukea on tarjolla myös muista jäsenistä. Lisäksi saat myös vinkkivideoita ja ideoita motivaation ylläpitämiseen. Tätä kaikkea on 52 viikon jäsenyys. Jos yhtään kuulosti sellaiselta, että voisi toimia sinulla, niin käy ihmeessä lukemassa lisää meidän verkkosivuilta.